Mä mutele DC. Hei Lauri, hyppää alas. Okei, mies sä haluut. Lauri! Hei. Oh. Mikä toi on? Lauri, meidän on pakko kokeilla tätä Fire Exitia. Lauri? Oh fuck! Mä yritin työntää sua. Onnistuttu. Hei, mä menen muuten Fire Exitin kautta. Ei, Lauri! Fuck! Ei! Oh. Se. Ei. Missä on? Noin. Oustelen, Mimosa. Olit hyvä sotilas. Mimosa, toi olento sano sun ääneen fucking dumbass. Se on ihan niinku sen omistajansa. Oi. Toni söpö. No niin, tehdään lisää näitä, tehdään vauvoja. No oh my god. Lisäännytetään niitä. No niin. Niiltä puuttuu tossa se hylly, joka on aina. Missä se on? Nyt se Damas-puu ei oo enää tossa noin. Damas. Nyt se Damas. Damas. Yeah! Oh, that one. So hard. Oh. Oh my god, mä säikähdin! Kore! I need to find Kore! Mimosa vittu. Oi! Miks? Apua? Apua. No okei. Oh, ei! Ei! You just remember what... Oh my god, Janina! Niin me osaa äänimerkkinä tuolla yhdessä kohtaa, niin jos sä saat otettua sen ja tulee Mimosa luo. Se on se pläni nyt. Lauri! Oh my god! Mitä tapahtuu? Janina? Lauri? Onks kukaan enää elossa? Lauri! Lauri! Oh my god, my unissa! You're the only root who's making me come to my sinful senses, to my sin. Mikä toi ääni oli? What the fuck was that noise, mate? What the fuck was that? Mä otan Koren, bro. 12 seconds later. 14. 13. 12. Joo, ota vaan Koren. Mä en löydy mitään. Oh my love. Koko paikka oli aivan tyhjä, siellä ei ollut missään mitään. Is that so? Kore on aivan. Oh no. Mun Kore! All reactor cores, please prepare for reactor core meltdown. Warning. Core overheating. I'm gonna sacrifice myself. Jimmy! Onks Jimmy? Mikä toi ääni on?
Mitä? Joni, no! Kui saakana mimosa. Explosion imminent. Mikä toi ääni oli? Okei, no niin, mä testaan. Loot bug, you piece of fucking fat ass shit! La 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 la. Mimo, tää on Kore. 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 Näin hyvä. Vai just tulossa takaa. Alfa, mä olin liian alfa, et ne ei uskaltanut tulla mun päälle. Ihme, et kaikki selvis. Jep. Jep. Oh no, pihalla on jotain. Ei! Lauri! Lauri! Ei! Sinä ei voi tappaa vai? Mä yritin auttaa vaan sun, kun säkin Mä kuolit. koitin lyödä sitä. Okei. Oh my... Vitsi kaikki kuoltiin. Vitsi mikä Jonne. Mikä swetti, toi on niin disgusting. Oikeesti menis tappaa itsensä ja laittais oman perseensä 3. That's very good, yes. Mä vaan katsoin, että Lauri kuoli ja sit mä vaan niinku en tiennyt mitä, mä vaan juoksin sitä päin ja sit mäkin kuolin. Jos mä oisin saanut sen haulikon, mä oisin tappanut kaikki. Et luota meihin. Hyvä. Ei. Läppää chattiin. Hei, varokaa! Turvallisempaa. Turr. Turr. Lauri! Yippee! There's no body. That was so... Täällä on Kore! Täällä on Kore! Ovi auki! Ovi auki! Avain! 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 Hei Lauri! Tässä näin. Niin? No... Täällä on Kore! Oh my god! Lauri, mä kuulin kun sä huudat, täällä on Kore. Ai mun äänellä. Joo. No ei vaan, kun toisen äänen yhtäkkiä. Avain! Give me a fucking... Onks tää vaan loot vai? Oh my god! Mä haluun aimen. Ottaiks... Hei, loot bug. I got nothing, man. Ei saatana! Ei, homma! Niin mä saa? Oh no. Herpon tap. Mä sijahtaa mua. Oh, kun sepö. Oh no. Lauri, etkä sä vaan niinku Mistä nähnyt mitään? Pihalla menee. En kuullut mitään tai nähnyt mitään. Ah, okei. Hyvä. Oho. Oi, jumperumpe. Guys, ei Jimi! Jimi, sun takana! Jimi! Fucking dumbass bitch! You know the way. Oh my god. Ihan Mä oikeesti. en oo sanonut sitä vielä kertaakaan heti kun mä sanon. Jep. Pitäis valotella. Oh my god! Kudas Pantheri! Mitä vittu? Vitsi mikä Jonne! Hyi! Oh my... Jiri, miksi sä oot tappaa meidän? En mä tappaa Mä ketään. haluun kuolla. Mä tiedän toi. Psst, Jimi, tänne. You know? You know? You know? You can kill me.
Tää alhaalla. Nope. Tapa mut! Jip! Jimmy! No mut haluatko sä olla lavastettu? Vai uhri? Do it. More!